Moikka kaikki! Tervetuloa mun kanavalle ja tervetuloa uudelle videolle. Mä oon pitkään miettinyt, niin kuin mä oon aikaisemminkin sanonut tässä, että mitä mä oikein niin kuin haluan tällä mun kanavalla ja minkälaisia videoita mä haluan kuvata. Ja sitten mä tajusin, että mä haluan, että tää on hauskaa. Mä haluan, että tää on mukavaa, että mä saan olla niin kuin creative ja saan vaan kuvata sitä, mikä mulla itsellä kiinnostaa. Välittämättä siitä, onko se ehkä ihan jokaisen tilaajan tai kaikkien niin kuin mieleen. Niinpä, minä aion esitellä mun työlaukun teille. Mä muistan silloin joskus, siitä on jo monta vuotta, kun mä niin kuin katoin YouTubea ensimmäisiä kertoja varmaan. Mä tiedän, miksi mä hengästyin ihan hulluna. Niin mä tykkäsin ihan hirveesti katsoa muiden ihmisten laukun sisältöä. Mä muistan, että se oli jossain vaiheessa semmonen niinku trendaava video. Niin mä ajattelin teille nyt tässä omaksi ilokseni esitellä mun laukun sisällön. Silloin aikaisemmin, kun mä oon mennyt töihin, niin mulla on yleensä ollut reppu, kun mä oon pyöräillyt. Mutta mä täytyy nyt myöntää, että mä oon mennyt bussilla ja mä oon aika tykästynyt siihen bussilla kulkemiseen. Niin mä oon tässä nyt sitten ajatellut, että mä varmaan hommaan bussilipun ja kuljen ehkä bussilla sitten talven. Hehe. No, pitemmittä puheitta kuitenkin. Mulla on työlaukkuna tämmönen. Tää on Ralph Laurenin, joku Lauren laukku, en tiedä. Tässä on tämmöset ihanat kultaiset yksityiskohdat ja sitten on kivaa tämä, kun tämän saa niin kuin vetoketjulla kiinni tästä. Ja täällä mun laukussa monesti on aika tämmöistä sekalaista juttua, tarpeellista ja ei niin tarpeellista. Mut ihan kuulkaas, ihan näin ihanasti ensimmäisenä mulla on täällä. Mä oon siis Sofia aamulla tyhjensi tämän mun laukun ihan kokonaan. Niin mä oon tässä päivän mittaan kasannut tänne, kun huomenna on töitä, niin kasannut tässä tämmösiä tavaroita, mitä mä sitten tarvin. Niin. Pepan teeniä. Mä käytän tätä huuliin. Ja sitten tämmönen Essensin Lash Brow Gel ja Clarinsin huulikiilto. Mä en käytä huulikiiltoa töissä tai mitään huulipunna tai semmoista, kun mä en jaksa olla laittamassa sitä koko ajan päälle tai huuliin, mutta huulirasvaa mä käytän sitäkin senkin eestä, kun mä tiedän, miten mulla nyt on ollut tosi kuivat huulet ja muutenkin niin kaikki limakalvot, nenää limakalvot tuntuu, että on ihan hirveän kuivat. Niin. Ja sitten kun mä oon ollut sairaana, mä oon niistänyt nenään, mulla on tullut tähän nenään pieni haava, niin tää Pepanteen on ollut hyvää, se hoivaa sitä. Ja vielä yksi vinkki äkkiä. Pepanteen illalla, ja sitten mulla on jotakin halpis semmoista lip mask niin kuin yöksi, niin sitäkö laittaa ensin Pepanteenia ja sitten sitä lip maskia, niin huulet on aamulla aivan niin kuin, siis ne on niin pehmeät ja ihanat. Suosittelen kokeilemaan. No nenäliina, sairaudesta puheen ollen, niin nenäliinoja. Ja muutenkin, kun mä kuulen ulkona, niin mulla vuotaa silmät. Mä en vieläkään ole keksinyt siihen ratkaisua. Ei auta kosteuttavat silmätipat, ei auta mikään. Silmät vaan niin kuin vuotaa. Niin nenäliinat on hyviä. Mulla on yleensä aina taskussa ja sitten kädessä koko ajan. Ja sitten mä tällain kävelen ja taputan silmiä koko ajan. No sitten mulla on tämmönen Marimekon vihko. Tää on tää on oikeastaan semmonen, mihin mä niinku jotakin ideoita kirjoitan, jos mulla tulee mieleen jotakin. Mä saatan jotakin työjuttuja, mä en tähän kirjoita, mutta saatan vaikka bussissa kirjoittaa tähän jotakin ylös. Mä kyllä nykyään varmaan aika paljon käytän myös puhelintakin. Ja täällä on jotakin mun tämmösiä siivouslistoja ja sen semmosia. Mut mä tykkään ihan hirveesti tästä kuosista, tää on mielestäni tosi kaunis. Ja tää väritys on mun mielestä tässä kiva. No sitten mulla on täällä, näköjään unohtu, että mulla on täällä joku huulipunakin, mutta mä en tosiaan töissä käytä huulipunaa. Ponnari, mulla on useampi ponnari varmasti täällä jossain, joita mä en nyt näe. No täällä näköjään useampi ponnari.
Niin kuin tiedätte, mä tykkään pitää hiuksia aina ponnarilla ja erityisesti töissä mun mielestä on ikävä, jos hiukset on ympäriinsä ja sitten sä kanyloit potilasta tai teet jotakin tämmöistä hygienistä juttua, missä pitää olla hyvää hygieniaa, niin musta ei ole kiva, että hiukset roikkuu. No sitten mulla on meikit. Mä nyt oon monesti tehnyt, mulla on ensi viikolla töitä 7.15 muistaakseni, eli aika aikaisin. Niin mä oon meikannut vasta töissä, koska mä monesti oon sillä lailla kerennyt bussilla mennä töihin, että mulla on aika hyvin ollut aikaa, niin mä oon pikaisen meikin tehnyt töissä sitten. Mä nyt oon päätynyt siihen, että mä meikkaan töissä ja sitten kun mä menen sellaiseen tiettyyn paikkaan siellä töissä, niin siellä ei voi meikata, niin sitten mä en tietenkään meikkaa, mutta nyt on tykännyt meikata töissä. Tätä on vähän semmoinen fiilis, että vähän niinku semmoinen freesimpi ja semmoinen mukavempi olo töissä. Hei. No sitten mulla on kuulokkeet. Yksi syy, miksi mä oon rakastunut niihin bussimatkoihin, on se, että mä oon alkanut kuuntelemaan The Minimalist podcastia. Ja vitsit, se on hyvää. Siis se on niin hyvää. Aivan sairaan hyvä, ette usko, kuinka hyvä podcast se on. Ja niillä on tosi paljon niinku kaikesta niinku aihealueesta. Niillä on paljon kaikkia vierailijoita, jotka kertoo juttuja. Joo, se on ihan mielettömän hyvä podcast. Mä tykkään kuunnella sitä just kun mä menen töihin. Ja sitten kun, no esimerkiksi eilen kun mä siivosin, niin mä kuuntelin sitä podcastia. Iso suositus heidän podcastille. No sitten, mulla on tietenkin lompakko. Mä oon Samilta saanut syntymäpäivälahjaksi tämmösen kauniin sinisen lompakon. Tämmöstä ihana vaalea sininen. Ja tää on tosiaan mä peitän vähän tai no mä otan tän mun kortin täältä pois. Tää on sisältä tämmönen tumman sininen sanoisin. Ja tässä on näköjään varmaan jotakin luumusosetta. Veikkaisin. Ja tässäkin on tämmönen kaunis kullattu detail tuossa. Joo, tämä on ihana. Olen erittäin tyytyväinen, mä en tiedä mihin ihmeeseen se katoo se mun lompakko, mikä mulla aikaisemmin oli, tai mulla oli semmonen korttikoteena, niin en tiedä mihin tuhka tuuleilijä hävisi, mutta sitä ei enää ole olemassakaan. Onneksi mulla kaikki kortit on tallella, mutta sitä lompakkoa, niin it does not exist. No sitten on tietenkin avaimia, työavaimet ja sitten kotiavaimet. Kotiavaimia mä en nyt juuri ole tarvinnut, mutta työavaimet on tietenkin tosi tärkeitä olla mukana. Se on jostakin syystä aina ihan hirveen noloa, kun sä menet töihin. No ensinnäkin, kun sä et pääse pukkariin. Ja sitten toisekseen, kun sä aiot mennä osastonhoitajalle sanomaan, että joo, mä oon tullut töihin, mutta mun leimaus ei sitten toimi, kun mulla on avaimet kotona, niin. Joo, se on noloa. En halua, että niin tapahtuu. Joo. No sitten! Mulla on nyt poikkeuksellisesti, nämä ei yleensä oo mulla mukana, mutta tämmöiset shortsit. Mä otin nämä kotiin tällä viikolla. Mä pesin nämä. Ja te tiedätte, minkälaiset vaatteet sairaalassa on päällä. Ja mulle on useamman kerran käynyt sillä tavalla, että mulla on ollut semmonen tämän kokoinen reikä housuissa. Mä oon huomannut sen, kun mä oon mennyt vessaan kesken päivän. Ja töissähän tulee paljon kyykittyä ja otettua tavaraa lattialta ja nostettua. Mulla rupesi sitten monesti ahistaa. Mä ajattelin, että en mä niinku halua mun alusvaatteita villautella potilaille, enkä niinku työkaverille, enkä kellekään. Niin mä tulin siihen tulokseen, että mä pidän tämmöisiä shortseja niiden työhousujen alla. Ja joo. Niin nämä on nyt käynyt pesussa ja nyt nämä on menossa taas muutamaksi päiväksi sinne takaisin ja sitten taas pesuun. Mulla nyt on vaan tämmöiset yhdet. Mulla on aikaisemmin ollut tää mustatkin, mutta ne on sen verran resurssit, että niitä nyt ei viti pitää. Ja sitten! Nää on itse asiassa, tiettekö? Ei mulla oo tämä enempää. Mulla on täällä ponnareita vielä. Mutta sit mulla on kyniä. Ihan tämmönen joku
tämmönen kynä. Ja tota, sitten mun ihana lempparikynä, mä rakastan tätä. Tässä Look at the Dream Bake. Ja sitten tuolla on tämmönen ihana nallukka. Ottakaa, nyt se kattoo teitä. Ja tässä on vielä tämmönen pää, että voi kumittaa. Ja tää on mun mielestä aivan ihana. Niin tota, joo. Tämmönen pikakelaus mun laukun läpi. Mä en halunnut tästä mitenkään älyttömän pitkää videota, niin mä yritin pitää semmosen hyvän tahdin tässä. Ja joo, en mä tiedä. Tämmönen oli tää mun laukun sisältö tällä kertaa. Huomista työreissua varten, työpäivää varten. Ja mä laitan nämä kaikki takaisin, niin mä en unohan näitä. Ja niin kuin huomaatte, niin mun background on ihana Sofian. Oho. Sofian lelu täällä. Mutta joo, minä kiitän. Tää on nyt tympeitä, kun mulla lopataan tuonne enää. Minä kiitän. Ihanaa, että olette tullut katsoa mun videota. Toivottavasti olette tykännyt. Ja me nähdään sitten taas kohta uudemman kerran. Mä en lupaa mitään, mutta kohta me nähdään taas. Heippa!